Nämä hauskat tekoälyveijarit tuolla takana niin edustaa työtä, mitä me tehdään. Ja tämä tekoäly itse asiassa sopiikin just kertomaan tätä viestiä aika hyvin. Eli kyseessä on digitaalinen mertensuojeluhanke, joka toimii kouluttajana ja viestijänä totheoceans.com. Ja me ollaan tehty nyt intensiivistä työtä, voisi sanoa 4 vuotta. Aloitettiin 21 syksyllä ja hanke on tällä hetkellä suht pienellä budjetilla jo globaali. No miksi se on niin tehokas? Se johtuu siitä, että se hakee yksinomaan yhteistyöpintaa. Se ei hae yksilöllistä projektin luonnetta, vaan koko ajan niitä kohtaamispintoja, missä opitaan itse uutta, jota voidaan jakaa eteenpäin ja missä voidaan jakaa eteenpäin sitä sanomaa, joka meillä on kerrottavana. Projektihankkeen ainoa kieli tällä hetkellä on englanti. Suomen kieli on upea, mutta sitä puhuu sen verran vähän ihmiset, että me ollaan valittu oikeastaan tähän projektiin Suomeen liittyen se, että hanke on kotonaan Suomessa, eli hankkeen kotipaikka on Suomi ja moni ensimmäisistä yhteistyökumppaneista on myöskin suomalaisia. Meillä on erittäin hyvä kestävän kehityksen maine maailmalla ja loistava lakipohja siihen. Ei vain niin omasta maasta lähtöisin, vaan myöskin Euroopan unionin jäsenmaa. Puhumattakaan kansainvälisistä sopimuksista. Eli Suomi on jo ympäristösuojeluprofiililtaan erinomainen lähtömaa digitaaliselle viestintähankkeelle, jollainen totheoceans.com on. Eli se tavallaan, kun me mennään digitaalisuuteen, niin me voidaan hyvin nopealla tahdilla globaalisti etsiä yhteistyökumppaneita ja myöskin olla sellainen monelle siellä. Me ollaan mukana muun muassa Brilliant Blue Challenge tämmöisissä lukiolaiskilpailuissa tänäkin syksynä. Ja viime syksynä osallistuttiin kannustamaan niin, että ilmoitettiin meidän tulevasta yhteistyöstä. Tänä vuonna ekan kerran nyt ollaan mukana ja ensi vuonna laajentuneena jo isommalti. Eli tässä koko ajan tehdään kansainvälisiä aika isoja askelia ja netin kautta se on mahdollista tehdä tehokkaasti, mutta aika pienillä lähtöbudjeteilla. Eli meidän yhteistyökumppanit ostaa meiltä palkintoja, webinaariosallistumista, koulutussisältöjä, tällaisia inspiraatiomatkoja valaiden kanssa, sisältöpalveluja, blogiosallistumista niin, että heidän logonsa on mukana siellä, jotta ne voi myöskin mahdollistaa meidän toimintaa. Kaikki, mitä meille tulee, laitetaan kiertää eteenpäin. Vaikka kyseessä on osakeyhtiö, niin voidaan sanoa, että se on non-profit-yritys, jos semmoista nyt voi yleensä. Niin kuin sellaisia asioita voi laittaa samaan yhteyteen, mutta sellaista toimintaa meillä on. Ei ole palkattuja työntekijöitä, ei ole vuokrakuluja toimistoista. Toimitaan netissä tämmöinen niin kuin digitaalisen nomadin periaatteella erittäin tehokkaasti ja erittäin kansainvälisesti. Ja kun mä kuvataiteilijana ja pitkän linjan tämmöisenä, voisi sanoa niin kuin aikani taideajattelijana, jos sellaiseksi saan itseäni kutsua, tykkäisin siitä roolista, se sopii mielestäni siihen työhön, mitä teen. Tein tämän hankkeen, niin se oli taidetyötä jo siinä, kuinka se sisältö tehtiin. Että taiteilija on aina taiteilija. Me tehdään luovuutta eri tavalla. Taulu on osa sitä, mutta taulu on kuin ikkuna sielun palanen, jonka jaat eteenpäin. Mutta sitten sä teet myös muuta. Keskustelet, pidät puheita, suunnittelet sisältöjä, ideoit, verkotut, tapaat, kommunikoit. Ja taiteilijana nimenomaan, kun mennään mertensuojelun ohjelmaan, niin pystyy aika tehokkaasti tuomaan raikkaita uusia näkökulmia, jotka ravitsevat yrityskenttää ja sitä yhteistyöpintaa, missä on mukana. Että
Et suosittelen. Ja mulle taiteilijana tyytioceans.com-projekti on myös hirveän vapauttava ja energisoiva, koska se on ensinnäkin kansainvälinen. Mä oon suomi-englanti kaksikielinen suomalainen ihminen. Ja sitten siellä voitaisiin sanoa, että on tämmöinen niin kuin ei-luovan sisältönsä vartioiminen. Eli sun ei tarvitse pitää kiinni siitä ideasta, vaan se tarkoitus onkin nimenomaan kopioituttaa sitä ja monistaa sitä ympäri maailman, että se tuntuu hyvältä taiteilijana, kun teit luovan sisällön, jonka toivot monistuvan ja leviävän, eikä tarvitse miettiä sitä, että onko tämän tekijänoikeudet suojattua vai ei.